Morjesta vaan kaikille rakkaat katsojat. Meikä on palannut tänne Unboxer-hommi. Mä olin tuossa viikonloppuna tuolla maaseudulla Alavekkulissa vai Vettulassa, missä helvetissä me oltiin. Hämeenlinnan lähellä. Olin tuolla Ass Boysin kanssa kuvaamassa semmoista uutta musavideo, mitä pojat sitten kuvaavat. Joo, mä olin ottanut demonimaskit päässäni. Sen takia ne on lähtenyt partakin pois sitten, koska on ikävä pistää sellaista lateksinaamaria päähän, jos niin on hirveä parta. Ei muuten, vaikka se pysyisi siinä, niin sen irti repiminen on sangen ikävää kivuliasta. Mutta, siinä on meidän tämän päivän laatikko. Ja hei, kuulkaas, tässähän mulla on pieni mail callikin, että käydäänpä läpi vähän mail callia. Meillä on ensimmäisenä tämmönen. Ui, Hollywood series. Ihmistehdas. Ui saatana. Tää on jännän näköinen filmi. Ja tää on ollut mulla tuossa Wanted-listalla pitkään nimenomaan tämän kannen takia. Kuinka hieno tää on. Tää on varmaan tätä suomalaisten taiteilijoiden käsialaa, koska tää on niin tämmönen. No, hyvin suomalaisen näköisesti piirretty video kanssa. Joo, eli tämähän on Girit Video Oyn alasarja, tämä Hollywood Series, ja siinä on julkaistu kaiken näköistä mielenkiintoista spagua ja muuta elokuvaklassikkoa, ja sitten tämmöinen ilmeisesti TV-elokuvakin, eli Ihmistehdas, löytyy mulla toisella kansilla, löytyy kyllä tämä Resurrection of Zachary Wheeler-elokuva, kyllä, mutta ei näin hienolla kansilla, saatana, mä en niinku oikein tiedä, mikä tässä idea on tässä kansissa, että nämä on tuommoiseen keltaiseen haalarin puetut nämä ihmisruumiit, ne on, jotenkin roikkuu tuosta piikkilanka-aidasta, vai roikkuuko ne, vai seisooko ne vaan siinä? Mikä tämä piikkilanka-aita on tuolla? Miksi tuolla on semmoinen vartija, ja miksi nämä niin on tässä edessä? I don't know, mutta se on ihan hieno. Mutta siinä se on vihdoinkin kokoelmissa Ihmistehdas, perkeleen siistiä, satana, helvetti. Ja sitten hei, nämä ei oikeastaan ollut ei ollut niin kuin mail callia, vaan niin nämä oli semmoisia, mitä mä luulin, että mulla on jo, mitä mä en ole käsitellyt, mutta niin kuin ilmeisesti mä en ole näitä käsitellyt, siis niin kuin nämä eksy tonne tuplat laatikkoon, mutta sitten tajusin, että saakeli viekö, näähän saattaa olla semmoisia, mitä mä en ole vielä perannut, koska niitä ei ollut kaapattu tuolla, eikä niistä ollut kansiskannia videospace.fi-sivulla, johon te meette nyt kaikki riennätte heti tämän videon nähtyänne, vai mitä? Joo. Mutta hei, tässä on The Unholy, pahuuden voimat, eli tää on siis joku tämmönen Westron-videojulkaisu, ja tässä on siis selkeästi vähän tämmönen manaaja-klooni on kyseessä sitten. Ilmeisesti elokuvaahan tietenkään en ole taas nähnyt tätä, siis niinku ikään kuin mä en olisi nähnyt ikinä mitään filmejä, siis mä oon nähnyt jo vitusti filmejä, mutta niinku tätä mä en ole nähnyt. Ja tää näyttää kyllä ihan hyvältä, ja siis ilmeisesti on leikattu, mä en löytänyt mitään virallista tietoa tämän varmistaakseen, mutta niin kuin, hetkinen, jostain joku tieto oli jossain, mutta niin kuin, kyllä varmaan, nämä on just sen sorti filmejä, mitä tähän aikaan, varsinkin Showtime tykkäsi saksia, ja Westron video ei yhtään sen parempi noissa hommissa kyllä. Ja sitten, oi saatana, ai, Mob Boosters, kadun kovanaamat pääosassa. Okei, suuri monilahjakkuus, Richard Kiel, joka on varmaan ehkä parhaiten tunnettu elokuvasta. James Bond kuuraketti sekä James Bond for your eyes only, ei kun Spy Who Loved Me, eli siis rakastettuni. Joo, tässähän tää Richard Kieli on heti tämän pahiksena, ja tää on ilmeisesti Hong Kong-elokuva. Ja tää mulla aikaisemmin on, se on tuolla hyllyssä, mutta se oli niin vitun paskassa kunnossa se saatanan kasetti. Ja siis mä taistelin tuolla mun vanhalla systeemillä, mä vittu kaappasin sen koko filmi, vaikka siis se oli niin huonossa kunnossa, että räpisi ja tutisi saatana kokonaan se vitun kuva. Ja sitten se niinku stoppasi sen kaappaamisen silloin, se niinku luuli se systeemi, että hei, täällä ei enää signaalia. Mä siis varmaan niinku yli 10 tai 15 kertaa jouduin sen starttaan uudestaan. Vittu, se oli helvettiä, mutta god damn it, I did it. Mutta niinku siis luulisin, että tää nyt on paremmassa kunnossa. Se edelleen kyllä lähtee niin vittu nopeasti roskiin, että saatana. Ette uskokkaan. Mutta siis tämähän on kyseessä, tää on joku tämmönen honkkarifilmi.
En ole siis kattonut, se oli tosiaan niin huono kuva, joku honkkarifilmi, missä tämä Richard Kiel tosiaan näyttelee pahista. Ja kuulma siis niin kuin vaikuttaa siis todella heikolla, mutta niin kuin sitäkin mielenkiintoisemmalle kyllä ehdottomasti. Tämän minä haluan katsoa. Ja siis tämähän on toi, onko tämä Magna-filmin kasetti sitten? Se ei oikein niin kuin, jotenkin se ei lue tässä ollenkaan. Oh, tämä on joku tämmöinen film container, joku ihme never heard. Lafka tää tämmönen, että ei todellakaan mikään iso levittäjä. Oho. Jo 5,5 minuuttia meni tohon noita käydessä läpi. Voi saatana. No niin, ei mitään. Aletaan unboxaamaan sitten. Oi, tämähän näyttää hyvältä. Ride in the pink car. Ei kun in a pink car. Joo, tässä on ainakin asennetta heti kansissa kyllä. Niin kuin. Ja siis niin kuin, julkaisija. En nyt näe, mikä julkaisija tässä, Intervideo, joo, sekin on aika tommonen marginaalinen julkaisija, ja siis niin kuin Supervideo Releasin kasetti on siellä sisällä sitten, eli kyseessä varmaan on tämmönen 70-luvun autoilu, road movie tyylinen action elokuva, mitä sillä vuosikymmenen tehtiin aika ahkeraan, että niin kuin, joo, tämähän on juuri sopivaa meikäläisen kokoelmiin, kyllä. Sitten The Bell Jar, Marilyn Hassett, Julie Harris, okei, Videotimein julkaisu, Videolandin julkaisu, mestari julkaisu, joka on julkaisut muun muassa Pyöre Myrsky, Human Tornado sekä se Idaho Transfer, Idaho Siirto, mutta tästä minä en tiedä mitään, tämä näyttää kyllä joo, tämä on tämmöinen, no siinähän se lukee, psykdraama. Eli siis psykologinen draama sitten on tämä. Joo, mutta ei kyllä niin kuin, ei sillä vaikuta kauhean houkuttelevalta kyllä toi kasetti. Kuten ei tämäkään kyllä ihan niin kuin ensimmäisenä, koska heti tämä Odeon julkaisu, niin sen tietää, että tämä on joku vitu E-luokan televisioelokuva tai joku muu ihan paska saatan. Joo, ei houkuttele kauheasti. Mikähän tässä nyt on? Asfalttikytä. No kieltämättä kansi on kyllä ihan hieno. Tässä on helikopteri, auto räjähtää ja mies aseen kanssa, joten siis kaikki elementit pitäisi kyllä olla kohdalla. Pitäisikö myös siltikin antaa Odeon videon julkaisulle mahdollisuus? Sehän voisi olla kyllä ihan reilua. Asfalttikytät. Sitten meillä on raiskaus. Satana raiskattiin vitusti, saatana, joo. Oho. Videotrake esittää draaman Rage. Joo. Lawrence Rosenthalin tekemät musiikit ja ohjaus on William A. Graham. Ketähän nämä saakelit on, nämä tyypit kyllä. Vain oma vaimo uskoi miehen syyttömyyteen. No niin. Ja ilmeisesti jotain äijää syytetään jostain raiskauksesta ilman syytä ja jaadi jaadi jaa. Vaikuttaa, että siis tämä on taas joku, saattaa hyvinkin olla tämmöinen TV-elokuva, koska niin kuin, mitään Ice Pit on Your Grave on varmasti tästä turha odottaa kyllä. Myrkkykanava. Okei, Orion Picture Release. Nainen paljastaa myrkkyskandaalin, mutta kuka uskoo häntä? Oscar-voittaja Marsha Mason. No se on tämmöinen filmi, niin kuin siis varmasti. Varmasti on kyllä niin kuin täyttä potaskaa. Alfa Panorama Filmi ja Video Oyltä kyllä. Ja sitten hei, vähän kiinnostavamman tuntunen kasetti. Jul Brunner, Tappava Raivo, Death Rage. Siis onkohan se mulla tuo hyllyssä, en tiedä. Onkohan se, täytyy tarkastaa. Mutta siinä se nyt ainakin on, ja jos ei se ole, niin kohta se on. Joo, eli Jul Brunner, Martin Balsam ja Barbara Bouget. Joo, sehän on kuuma lyyli se. Ja vittu, Yl Brunner on kova äijä, saatana. Sehän oli paljon 50-60-70-luvulla oli leffoissa. Ja mä sen oikeastaan muistan parhaiten tosta. Se on semmoinen ydinsodan jälkeinen filmi kuin Ultimate Warrior, missä Yl Brunner on tosi kova jätkä. Ah, no totta kai, siis Westworld, siis alkuperäinen Westworld-elokuva, niin siinähän se on kans. Se näyttelee vähän semmoista Terminator-tyylistä tappaja-robottia, tää Yl Brunner. Kova jätkä, kannattaa tutustua siihen, jos tota noin niin kiinnostaa. Joo. Sehän kuoli keuhkosyöpään, koska omien sanojensa mukaan parhaimmillaan se veti joku 5 askia päivässä röökiä tämä jäbä ja sai sitten 70-luvulla diagnosoitiin keuhkosyöpä ja sitten aika nopeasti se lähti sitten, mutta sitä ennen kampanjoi tupakkayhtiöitä vastaan siitä, että niin kuin he ovat salanneet tämän keuhkosyövän
tiedon keuhkosyövästä, että tupakointi aiheuttaa semmoista. Mutta hei, tutustukaa itse. Mä menen eteenpäin. Elokuvan Poliisijahti. No mikä se, eikö tää just ollutkaan se Poliisijahti? Se oli Asfalttikytät. No joo, lainvalvonta merkitsi lain ottamista omiin käsiinsä. Joo, aika peruskamaa, etten sanoisi. Elokuvan tekijöissä ei ole mitään mielenkiintoista. Ja siis tää on varmaan tämmönen konna ja koukku, tämmönen draama. Eikö siis toimintakomedia sitten varmaan tämä. Ja siis tietysti Alfa Panorama filmiä videolta. Vai onko tää? Joo, on se. Vittu, kuinkahan iso määrän filmejä Alfa Panorama filmiä video oikein julkaisi. Meinaa, niitä on ihan perkeleesti. Ihan helvetisti. Gun Down. Noniin. Länkkäriä. Ja pääosassa, ui, Charlton Heston, ui, James Coburn, oi saatana, ja Chris Mitchumikin vielä siinä välissä. Jumalauta, nyt on kovat jätkät vauhdissa, perkele. Joo, okei, nyt alkoi kiinnostaa, vaikka tää maahantuonti onkin taas tämmöstä niinku hyvin erikoisen näköinen maahantuoja. Mikä tää tämmönen on? Maahantuoja Nordics Videotextning. What the hell is that? Mutta niin kuin siis selvästi videolain alla tämä on julkaistu kuitenkin, että siinä on K16 leimat. Että niin kuin tämä saattaa hyvinkin olla jotain Nordic Video uusinta julkaisia tai jotain semmoista. No. Mutta se on niin kuin ainakin kovilla tähdillä varustettu Western Vilmi. Vilmiä. Teloitus Vilmiä. Noniin, siinä on ainakin Rip Torn on heti kannessa. Joo, sehän lukee tuolla heti tekijöissäkin. Rip Torn on kova jätkä, se muistaakseni oli muun muassa oli Jim Brownin elokuvassa Slaughter, ja sitten jotkut ehkä on saattanut nähdä sitten vähän marginaalisemman elokuvan kuin Men in Black, missä näyttelee toinen kuuluisa, no ei nyt niin kuuluisa, musta elokuvatähti kuin Will Smith, ei niin kuuluisa kuin toi, sanois nyt kuka näytteli Slaughteria. Jim Brown tietysti. Mutta joo, mitä mä tommoista höpisen? Mun piti höpistä teloituselokuvasta. Eli siis Video Expressin julkaisu vuotta 1985. Ai mistäkö mä tiedän, se lukee aina näissä täällä. Kätevästi toi vuosiluku. Sehän on hieno palvelu, että lukee siinä. Ja oikein ikäraja oikein 18 vuottakin. Joo, mutta siis tää on ilmeisesti joku nazielokuva kyllä, joo. Että joo. Joo, eli siis ilmeisesti kyseessä on niinku sitten tämmönen, missä jahdataan näitä nazeja, jotka on sitten hävinnyt tämän sekaannuksen yhteydessä Nazi-Saksasta. Ja tää on joku juutalaista tämmönen metsästyspartio, joka niitä metsästää sitten. Mutta mitä mä spekuloin vaan, siis niinku mun tiedot vaan perustuu niinku pariin lauseeseen tosta takakannesta, joten ei, älkää uskoko mua, mä puhun suurimmaksi osaksi aina paska. Non-stop trouble with my double. No niin, siinähän nokkela sanaleikki Vilmin nimessä. Non-stop rähinää, samppania ja kaljaa. Hei, tää nimi kuulostaa kyllä niin tutulta, että se on varmasti jollain muun nimisenä on jo tää filmi. Mutta tässähän on Box Office Film Videon julkaisu kyllä tästä elokuvasta, jota nyt sattuneesta syystä en ole vielä ehtinyt katsomaan, vaikka hillittömän hauskalle se kyllä tietysti näyttää kansien perusteella. No. Sitten meillä on hei vähän oranssikantista Transworld Video sitten, joo. Koodiniimi Villi Hanhet. Louis Collins, Ernest Borgnine, Lee Van Cleef. Tässäkin jälleen pirun kova näyttelijäkaarti, kyllä. Ja vuosi on varmaan, 85, tämä on niinkin uusi elokuva sitten. Joo, mitä siis, onko tässä Klaus Kinski? Hienosti lukee Klaus Kinski. Joo, eli tässähän on niinku, joo, tosi kovat näyttelijät, kyllä, Klaus Kinskystä lähtien. Joo, eikä tämä ei näköjään edes ole mikään niin kuin toisen maailmansodan elokuva, mikä voisi tästä kansista päätellä, vaan kyseessähän on tämmöinen joku huumesota-elokuva Aasiassa. Ui, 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 ai saatana,
Miehen, jotka selviytyvät mahdottomasta. He tulevat, iskevät ja räjäyttävät huumeliikan päävaraston. Mutta jokin seikka ei ole kohdallaan. On olemassa vielä yksi varasto. Ui saatana. Kultainen kolmio. Ei varmasti selviä noitten jätkien käsittelystä. Ei sitten hevon vittu millä. Tomboy. Noniin, tässähän on tämmönen joku tyttö. Tää on joku tämmönen Flashdance-kopio ilmeisesti. Että meillä on tämmönen poikatyttö, mikä sitten on tosi hottis tietysti. Ja sitten varmaan... Joo, justi jotain tätä niin kuin autojen tuunaamista varmaan harrastelee sitten ja tota noin, niin ilmeisesti sitten jotain, joku rakkausjuttu tässä varmasti on kyseessä. Ja edelleen Transfoldin oranssikantista tuotantoa. Ja sitten meillä on tässä mielenkiintoinen elokuva, siis ainakin mielenkiintoista tekijältä, nimittäin Oliver Stonein Salvador. Mä joskus oon tosi kauan sitten nähnyt tämän elokuvan Salvador, eli siis tässähän on kyseessä tästä Salvadorin jostain kansanmurhasta tai jostain joukkomurhista. Tää reporteri tekee jotain juttua ja tota noin, niin hyvin tämmönen poliittinen elokuva, yllätys yllätys, koska onkin Oliver Stonein filmi, mutta niin kuin, joo, ja yleinen Transfoldin julkaisu, kyllä tätä riittää, niin kuin joka paikasta tulee aina vastaan, ettei mikään harvinaikaisesti. No, en mä tiedä, ei näitä nyt varmaan, no, joo, ei näistä mikään, kyllä mikään erikoinen. Mutta joo, hyvä leffa, kannattaa katsoa heti, ja siinä on James Woods on pääosissa, mikä on siis aina iso plussa. Onnen oppitunti, no niin, siinä on heti, nyt päästään heti kansissa asiaan kyllä. Komedia-elokuva. Chris haluaa saada Bethin sänkyynsä, Norman haluaa saada Chrisin auton, jokainen haluaa jotakin. Onnen oppitunti. On niin, K-16, varmasti tissikomedia on tässä kyseessä. Joo, se on semmoinen. 87 vuodelta. Tämäkin elokuva sitten. Tää on tätä kuumaa 80-luvua ollut silloin, että sieltä on haettu tota porilainen grilliltä ja lauantai-iltana grilliltä ensin porilainen ja sitten tota noin niin elokuva R-kioskilta tai muusta vastaavasta videoliikkeestä ja näitä on siellä ollut silloin tota. Miksi mä tommosen selitin? Mä en pääasia, että suu liikkuu ja sieltä kuuluu ääntä. Joo. Alright. Kylmäverinen. Lame duck. Joo. Onks tässä tää... Tässä on toi White Ghost on näköjään pääosissa. Joo. Eli mikä sen näyttää? William Cat. Se taisi näytellä tossa... itse asiassa tossa Kauhu asuu naapurissakin taitaa näytellä tämä White Ghost-tähti William Cat. Ja sitten on se varmaan muissakin ollut, mutta toi nyt tulee ekana mieleen, toi White Ghost, tietysti, koska sehän on näistä laadukkain kyllä. Joo, tää on joku tämmönen Transworld-tuotanto, joku tämmönen, jotain paska. Ui, Sofia Loren, no niin, yttösillä on isot posat kyllä. Ai, John Huston, tää on varmaan joku klassikko elokuva sitten tämä. 77 vuodelta, joo, arvasin oikein. Eli siis, joo, tää on kyseessä ilmeisesti joku lapsettomuusfilmi, ja jotain. Mutta joo, kansi on ihan houkutteleva, kyllä. Sitten meillä on oikein, otetaan näin se tästä, Colors-jengi, Colors, Ice-T musako tässä oli, vai mistä mä tämän biisin muistan kyllä. Mutta joo, Sean Penn ja Robert Duvall, ihan ok elokuva, ihan katsottava filmi. Oliko tää tää ohjaaja, oliko tässä joku tuttu ohjaaja, en mä muista. Mutta tää oli tämmönen jengisotiin liittyvä elokuva. Ja olikohan tätä peräti leikattu, tätä Transvaldin kasettia. Muistaakseni mulla on joku hämärä muistikuva, että tää oli saksittu. Kyllä, ei mitenkään älyttömästi, mutta kuitenkin. Säädit siihen aikaan siis tämmöisiä niin kuin draama-elokuvat, jotka on niin kuin oikeasti laadukkaita draamoja, eikä mitään sliisiä roskaa, niin niitäkin sitten sensuurin saksit kävivät naksimassa. Sitten vielä yksi Transworldin video. Gangsteri Heila, eli Michelle Pfeiffer, näyttelee tässä klassikkokomediassa, jota en nyt oikeastaan muista hevon vittua, paitsi tämä oli Jonathan Demmen ohjaama.
Joo, eli niille, jotka eivät tunne Jonathan Demmeä, niin hän on ohjannut Uhrilampaat ja Pako Konnevillen naisvankilasta. Yksi läheisin yhtä tunnettu elokuva kyllä kuin Uhrilampaat. Mutta joo, mielestäni tämä oli ihan katsottava kyllä, ja tässä oli ihan hyvät näyttelijät kyllä, että niinku, mielellään ehkä katson tämän uudestaan. Sitten vielä yksi elokuva ennen Super Sägeniä. Pyhimys Roger Moore, eli ilmeisesti niin kun jakso tai pari Pyhimys-elokuvasarjan, tai siis sarjan, TV-sarjan jaksoja. Eli, joo, kyllähän ei varmaan Pyhimys kauheasti niin kun, esittelyä kaipaa. Tai no itse asiassa joku voisi mulle esitellä Pyhimystä. Mä en muista nähneeni ikinä yhtäkään jaksoa Pyhimystä. Niin kun, en mä tiedä, onko mä asunut tynnyristä vai jotenkin. Niin kun, siis kyllä mun mielestä niin kun, siis, Agentti 69 vai mikä se oli, se Maxwell Smart, se oli niinku se kiinnostavampi agenttisarja. Ja taikka, näitähän oli lukemattomia tämmöisiä. Ja Bondiahan katsottiin. Ja onneksi sitten Roger Mooresta sitten tulikin Bondi. Bondi sitten myöhemmin. Mutta ensin hän oli Pyhimys ja tässä on nyt pari jaksoa Pyhimystä. The Saint, joo. Kirjalitu AB Select Video, ihan tuntematon julkaisija mulle kyllä. No. Alta pois! Oi, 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 oi! Oi, sotono! Fredagen den trettonde. Oi, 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 oi. Eli suomeksi, ei kun englanniksi, Friday the 13th. Eli alkuperäinen Friday the 13th-elokuva. Poikkeuksellisesti minä käsittelen nyt tätä ulkomaista kasettia tähän supersäkissä, koska niin kun, tämä on niin kun, jos haluaa nähdä Friday the 13th, eli perjantai 13. päivä elokuvan, ja nimenomaan haluaa VHS:llä, niin tämä on lähintä mitä löytyy, koska niin kun, Suomessahan tätä elokuvaa ei ikinä julkaistu videolla, siis videonauhalla. Oikeastaan Suomen ensi-illan vasta sitten Friday the 13th sai DVD-levy julkaisun muodossa. Voi olla, että se esitettiin televisiossa sitä ennen, mutta niin kuin tässä se nyt on oikeastaan ruotsalainen kasetti Fredagen trettonde. Ja tuota noin niin, varmaan julkaisuvuosi on jotain justiin semmoista 80-luvun alkupäätä täällä. Oikein upeassa kunnossa, minttikuntoinen julkaisu. Ei varmasti Ruotsissakaan mikään kauhean yleisin kasetti. Varmaan sielläkin on haluttua kamaa. Se on kyllä ihme, että tätä ei siis Suomessa julkaistu ollenkaan. Tämä kärsi vähän saman kohtalon kuin Warner Brosin pari muuta elokuvaa, jotka olivat siis teatterilevityksellä kiellettyjä kokonaan Suomessa. Eli mä puhun nyt Karjesta ja Enter the Dragonista. On niitä varmasti muitakin, mutta niin kun nämä nyt tulee ekana mieleen. Eli ne oli niinku 70-luvun puolella, no okei, tämä on vuodelta 80, mutta niin kuin siis tarkastettu elokuva tarkastamassa ja varsinkin Enter the Dragon. Ja Karjekin kävi useamman kerran tarkastamolla ja ei vittu, ei pääse vittu millään läpi. Niin varmaan mä luulen, että sen takia ne on niin kuin jätetty julkaisematta. Niin kuin Warner Bros. On sen verran kunnioittanut Suomen elokuvatarkastaman toiveita, eikä julkaise sitä ollenkaan. Esimerkiksi Death Race 2000, vaikka sehän sitten videolla meni kieltoon, mutta siis Death Race 2000 Suomessa oli elokuvateatterissa, kyllä, se oli pienellä kierroksella, mutta sitä oli leikattu varmaan joku 7 minuuttia, tai jotain järjetöntä. Mutta niin kuin Enter the Dragon, Friday the 13th ja Carrie ei päässyt ollenkaan levitykseen. Ja varmaankin sen takia sitten jäivät siis myös ilman videolevitystä. Tämä on vaan mun arvio, siis mun mielipide, spekulointia. En tiedä, oliko asian laita oikeasti näin, koska eihän nyt Suomessa niin kuin kaikkia elokuvia julkaistu. Että paljonhan täältä jäi julkaisematta sitten semmoisia. Ja niin kuin, kuten missä muussakin tahansa, teollisuuden alassa, niin myös elokuvateollisuus raha ratkaisee, että niin kun, varmasti Fredagen Trendretton olisi varmaan Suomessakin mennyt hyvin kaupaksi, mutta en tiedä sitten, ei ole vaan otettu riskiä. Ja tässähän on hieno kansi siinä mielessä tässä Ruotsin julkaisussa, että mä en tiedä toista julkaisua, siis mä tiedän julkaisemissa on tämä verinen kirves tyynystä läpi, tai tyyny verisesti läpi,
tyyny läpi, kirvesverisesti tyynystä läpi toi kuva, ja sitten on muita varioita, mutta tämmöinen, missä olisi tämmöinen mustavalkoinen naama sitten tossa, niin tämähän on mielenkiintoinen versio näistä kansista. Ja siis mitään VHS-versio mulla ei ikinä tästä elokuvasta ole ollut. Ja siis tämähän on leikattu. Sen mä tiedän, tää on leikattu. Ja täytyy tuossa tutkia, että kuinka raskaasti leikattu, mutta niin kuin, mä epäilisin, että niin kuin Kevin Baconin murhaa ei nähdä, tätä murhaa ei nähdä, ainakaan sitä verien valumista, eikä Mrs. Voorheesin pään irti leikkaamista ei varmasti nähdä tässä. Mutta minäpä katson ja sitten ilmoittelen jossain vaiheessa. Mutta on se hieno, niin kuin hieno julkaisu kyllä, ja täysin minttikuntoiset molokannet, kuten asiaan kuuluu, ja varsinkin molokannet, jotka ovat Warner Home Video -labelillä. Joo, näitäkään nykyään niin tuppaa olemaan harvinaista saada noita vastaavia koteloita sitten, alkuperäisiä koteloita. Ai, semmonen setti hei oli tällä kertaa. Olkaa huoleti, tässä on tulossa mielenkiintoista laatikkoa kyllä, että niin kun, jatkakaa vaan tämän saman kanavan katselua ja tosiaan menkää tosiaan videospace.fi-sivulle ja katsokaa sieltä lisää näitä kaiken maailman niin kun hienoja videon kansia ja videoitakin löytyy sieltä, että sinne vaan rohkeasti kuule hakkaa päälle. Jee, vittu palataan.